oli jotenkin edellisen leffan jälkeen mielessä, että haluaisi tehdä jotain, missä on niin kuin pidettäviä henkilöitä. Ja miten mä nopeasti tämän summaisin. Jotenkin, että siinä olisi niin kuin skaalaa myös siinä tunnelmassa, että se ei ole vaan niin kuin jotenkin sitä melankoliaa. Rakkautta ja anarkiaa, hyvät ihmiset. Rakkautta ja anarkiaa, niin kuin 90-luvulla Helsingissä Love and Anarchy -filmifestivaalin alkaessa toivotettiin. Kino Keski-Pohjanmaa on nyt jalkautunut tänne Helsingin hulinaan ja lisää hulinaa ja hulisemista aiheuttaa tietysti se, että Helsingin filmifestivaalit ovat käynnissä ja jatkuvat koko tämän viikon vielä sunnuntaihin saakka. Kino Keski-Pohjanmaa tietenkin seuraa silmä tarkkana. Tervetuloa Kino Keski-Pohjanmaan logiseurannan päivään Helsingin rakkautta ja anarkiaa -festivaaleille. Kohta tuossa kello 16 takana näkyvässä Maxim -elokuvateatterissa nähdään Jesse Jalosen uusin ohjaustyö Kukaan ei katso sinua silmiin. Jesse Jalonen on valmistumassa tällä päättötyöllä Aalto-yliopistosta ohjaajalinjalta ja hän on jo aiemmin valmistunut kuvaajaksi. Mennään seuraamaan. No, silloin kun Oona syntyi, niin kyllä mä näin heti, että hän katsoo mua. Hän oli siis ensimmäinen ihminen, kuka katsoi mua eikä mun läpi. Ja ei sellaisesta lääkäritkään ollut kuullut, että yksi ihminen näkee mut. Ja sitten kun mä jäin yksin Oonan kanssa, niin se oli ainut syy, minkä takia meidän annettiin olla yhdessä. Että niin kauan kuin tilanne pysyy samana, niin on parempi, että mä oon Oonan kanssa. Elokuva Kukaan ei katso sinua silmiin on juuri päättynyt ja olen saanut tähän Maximin edustalle kahvilapöytään ohjaaja Jesse Jalosen tuoreeltaan tämän Helsingin Rakkautta ja anarkiaa -festivaaleilla ensi illan Suomessa saaneen elokuvan. No, oli se jossain muuallakin jo, mutta... Okei, ei se mitään. Rotterdam, Helsinki. Ja nyt yritän katsoa Jesseä silmiin ja kysyä häneltä tästä herkästi ja kauniista elokuvasta. Jos nyt ei tuleville katsojille paljasteta, oliko tämä oireyhtymä, mikä tässä elokuvassa on, niin ajatuksena ihmisistä, joita ei nähdä muuta kuin kameran ja avulla ja mikrofonin kautta kuullaan ääni, niin kuin nyt tässä teemme, niin mä odotin tältä idealta sitä, että tämä olisi hyvin melankolinen kuvaus ihmisen yksinäisyydestä maailmasta. Ja tämähän oli itse asiassa aika hauska ja tässä oli myöskin romantiikkaa mukana ja siinä todettiin myöskin, että olisi hyvä, kun on noita turvakameroita niin paljon, että ainakin niissä sitten ihmiset nähdään. No mä voin ainakin sen sanoa, että mulla oli niin kuin... Oli jotenkin edellisen leffan jälkeen mielessä, että haluaisi tehdä jotain, missä on niin kuin pidettäviä henkilöitä. Jotenkin, että siinä olisi niin kuin skaalaa myös siinä tunnelmassa, että se ei ole vaan niin kuin jotenkin sitä melankoliaa. jotenkin... Niin, en mä tiedä, jostain syystä se tuntui niin kuin tärkeältä, että siinä on kuitenkin tunnelmia niin kuin sieltä niin kuin kevyestä sit sinne niin kuin synkempään. Tarttumapintaan. Mm. Joo. Eli kun olin yhtä islantilaista elokuvaa Bergdrömiä katsomassa, niin siellä tämä, joka esittelee siinä alussa, se oli vahingostaan festivaalin nimen Rakkautta ja energiaa. Eli musta se oli kuitenkin energisoiva tämä sun elokuva katsoa, koska me kuitenkin nähtiin nämä kauniit ihmiset siinä. Mutta jos ajatellaan nyt, kun viittasit näihin aikaisempiin elokuvissa, joita olen useamman ehtinyt nähdä, lyhyt elokuvia, noin puolituntisia, 2014 teit Paulin ja sitten oli tämä Lumenpudottaja, oliko se viime vuonna? Se oli 19. Okei, joo.
jo pandemian aikana, en tiedä oikein milloin elokuvat on tehty ja milloin ne ensimmäisen kerran on esitetty. Mm. Mutta kuitenkin niin, niissä oli tavallaan tämmöisiä niin kuin yksilötarinoita nuoren miehen taivalta. Mm. Ja nyt tämä oli vähän semmoinen niin kuin yleisemmälle tasolle ehkä vedetty elokuva. Miten näet tulevaisuudessa, onko ehkä tämän tyyppinen elokuva, jossa yhdistetään fiktiota ja dokumenttia, toisaalta tietysti kaikissa elokuvissa on aina jonkun verran fiktiota ja dokumenttia mukana, niin onko tämä joku semmoinen suunta, mitä haluat nyt tutkia eteenpäin, vai minkälainen esimerkiksi tästä jutusta, mistä sait tämän pohjoismaisen ison ideapalkinnon, niin mihin suuntaan se on kehittymässä, ja onko siinä ehkä jo jotain lisää tietoja tullut siitä nyt tämän palkinnon jälkeen? Joo, se kulkee nimellä vaisto ja palautus. Ja no siinä on ainakin, joo, siis silleen sama, että niin kun itse asiassa vielä useamman niin kun jotenkin tarinan haluaisin yhdistää. Että tässä oli niin kun, tässä oli kaksi päähenkilöä, kaksi eri tarinaa. Tässä kukaan ei katso sinua silmiin, niin se, nyt niin kun nostetaan ambiettiota ja silleen tähdätään noin viiteen eri storyin. Siinä on omat juttunsa siinä, että miten ne niinku risteää, mutta ja se on elokuva eikä sarja. Joo, se on elokuva ainakin niinku sillä ajatuksella se etenee. Ja kyllä siinä jossain määrin ajattelen, että tulisi kans niinku jotain niinku tommosta niinku dokumentaarista, vaikka se luultavasti tulee pääosin olemaan käsikirjoitettu, niinku tämäkin oli, mutta jotain niinku, että saa niinku myös sieltä dokkarin puolelta lainattua keinoja ja sitten ihan myös niinku suoraa dokumentaarista matskua, mitä olen kuvannut. Ja sitten jotenkin käytetty sitä dokkarimatskua vähän silleen niinku esseistisesti tai jotenkin tälleen. Tämä kukaan ei katso sinun silmiä, oli sinulta päätetty Aalto-yliopiston ohjaajalinjalta. Ja siihen liittyy sitten tämmöinen kirjallinen työ, 135 sivua, 15 tekstiä, josta 90 sivua ehdin ehkä junassa lukea. Siellä oli tämmöisiä käsitteitä yksittäisistä kuvista, niin kuin poettinen kuva ja oliko siellä hybridi ja muuta. Mikälainen niiden merkitys oli esimerkiksi nyt tässä elokuvassasi ja onko kaikissa elokuvissa tämmöisiä poettisia hybridikuvia? Joo. Voidaanko tätä erottaa siitä kokonaisuudesta? Se hybridi, se on niinku tavallaan vaan käsite kuvaamaan sitä, että yhdistetään niin kuin fiktioita ja dokkaria. Mut miten mä nopeasti tämän summaisin? Siinä mun kirjallisessa, niin siinä, mä tein tämmöisen jaottelun, että on, niin kuin, on semmosia kuvia, mitkä vie niin kuin tarinaa eteenpäin. Ja sitten on dokumentaarisia kuvia, semmosia vaan, että niin kuin uutiskuvat on, että todistetaan, että jotakin on tapahtunut maailmassa. Ja sit on niin kuin mun mielestä tämmöisiä kolmannenlaisia kuvia, jotka ei ole kumpiakaan näistä. Tai että se niin kuin ikään kuin se sen funktio siinä leffassa ei ole se, vaan se on joku semmoinen niin kuin kuva, joka itsessään sisältää jonkun semmoisen metaforisen ulottuvuuden. Ja niitä varmaan niin kuin, mä en tiedä miten tietoisesti niin kuin elokuvan tekijä koittaa semmosia tehdä, mutta kyllähän niitä niinku löytyy. Ja hyvistä leffoista yleensä löytyy jotain semmosia kohtauksia tai yksittäisiä kuvia, jotka jotenkin niinku tiivistää jotain ja niinku silleen, tavallaan voisi laittaa seinälle niinku vaan kehyksiin ja sillä, että se tuntuisi niinku kokonaiselta taideteokselta. Mm-hmm.
siis kun mä laitan tämän tikkarin tämän lähellä, niin mä en näe sitä. Hei, Poro, älä koske sillä tikkarilla siihen. Siihen menee mähmään siihen. Ei mene. Kyllä mä näen tossa tommosen. Miten nyt näkyy? Hyvin. Se, niin kuin se teksti syntyi rinnakkain tämän leppan teon kanssa, tai jopa niin kuin, no joo, sillä ei niin kuin loppuun kohti. Et ne niin kuin vaikutti myös toisiinsa, että sieltä jopa tuli jotain, niin kuin, jotain siitä tekstistä, mitä mä kirjoitin niin kuin alun perin siihen kirjalliseen lopputyöhön, niin sitä vähän pääsi vuotamaan tuonne noihin voice-over-teksteihin. Nyt valmistut ohjaajaksi ja olet aikaisemmin jo valmistunut kuvaajaksi. Ja sulla on jo 10 vuotta olet oikeastaan tehnyt töitä sekä omien ohjausten että muiden töiden kuvaajana, niin aiko jatkossakin pitää tämän niin kuin vuorotteluna nämä molemmat työt rinnakkaisina vai ajatellut, että keskityt johonkin? Nyt olet ilmeisesti tekemässä tästä lyhytelokuvaa mummolasta pitkää versiota, jossa olet siis kuvaajana. Miten nämä työt jatkossa sinä näet tulevaisuutta kohti ajatella? Joo, no siis se mummolan pitkä versio, se on kuvattu, se kuvattiin maaliskuussa jo. Ja siinä on ohjaajana? Siinä on ohjaajana Tiia Kouvo, niin kuin oli siinä Lyhärissäkin. Ja Tiialta itse asiassa R-taissa on nyt Lyhäri myös, Hollywood, jonka olen myös kuvannut. Mutta nyt en itse asiassa ole sit maaliskuun jälkeen kuvannutkaan mitään. Mutta on ainakin yksi dokkari, Moona Pennasen seuraava leffa, mitä olen kuvaamassa. Että toistaiseksi niin kun näitä molempia tässä, mutta kyllä se niin kun siinä kohtaa, jos tuntuu, että aika ei riitä molempiin, niin sitten mä joudun niitä kuvaushommiin jättää. Mutta ne kyllä tähän asti on tuntunut niin kun toimivan aika hyvin yhteen. Kiitos. Keski-Pohjanmaan vlogi toivottaa Jesse Jaloselle kaikkea hyvää syksyyn ja myöskin näille molemmille urille. Kiitoksia. You have some weird ideas when you were a kid. Yeah. Eihän sitä koskaan tiedä, mitä muuta kiinnostavaa tulee vastaan, vaikka ehtii nyt sitten Kino Keski-Pohjanmaan vlogi olla täällä Helsingissä vain tämän viikonlopun eli lauantain ja sunnuntain.